Kiitos. Arvoisat kuulijat, elämme noidan kehässä. Elämme dystopiassa. Myymme aseita sotaa käyville maille ja ostamme hävittäjiä, joita maanpuolustuksen sijaan käytetään sotilaallisiin interventioihin kaukana Suomen rajoilta. Kansallinen omaisuus yksityistetään ja piilotetaan veroparatiiseihin. Tuloerot kasvavat, hyvinvointivaltio murenee. Syyllinen ei ole hallitus, vaan maahanmuuttajat, tietenkin. Maapallo ei kestä talousjärjestelmäämme. Jatkuvan kasvuun perustuvaa kulutustamme. Miljoonat ihmiset joutuvat jättämään kotinsa sotien, köyhyyden ja ilmastonmuutoksen seurauksena. Heistä onnekkaimmat, pieni vähemmistö, löytävät itsensä vauraamista pohjoisen valtioista. Vauraat pohjoisen valtiot, joiden osallisuutta maailman konflikteissa halutaan väheksyä, kiillottavat omaa kuvaansa, puhuvat ihmisoikeuksista, solidaarisuudesta, vapaudesta, tasa-arvosta, ihmisyydestä, demokratiasta ja sivistyksestä. DNA heitti rodut kertaheitolla romukoppaan. Silti meidän muut ajattelutapa, elää ja voi hyvin. Nykyään ihmisiä jaotellaan rotujen sijaan kulttuureihin. Me sivistyneet länsimaalaiset, kreikkalaisten jälkeläiset. Me keksimme maailman tieteet, taiteet ja filosofian, jolla me kautta historian hallinneet maailmaa viisaasti ja oikeudenmukaisesti. Kaiken maailman arabien, afrikkalaisten, kiinalaisten ja intialaisten historiasta emme ole kiinnostuneita. Virallisissa puheissamme täällä Pohjolan perukoilla luemme itsemme Kreikan, Rooman, renessanssin ja valistuksen vaikutuspiiriin. Me sivistyneet länsimaalaiset, mitä tekemistä meillä Pohjolan asukkaalla Välimeren alueen tuhansia vuosia kestäneen sivistyksen kanssa? Presidentti Sauli Niinistö käyttää persuretoriikkaa maassa maan tavalla. Presidentti Niinistö pelkää, että Eurooppa ei enää pitkään kestä hallitsematonta kansainvaellusta ja että sietorajan ylittyminen romahduttaa länsimaista arvojärjestelmäämme. Eurooppa-, kulttuuri- ja urheiluministeri Sampo Terho näkee siirtolaisuuden taisteluna elintilasta. Ministeri Terho jakaa ihmiset mongoloideihin, nekroideihin ja kaukasialaisiin. Tsemppiä kaikille ei-länsimaalaisille, peruskoululaisille sinne historian ja yhteiskunnan oppitunnille. Sisäministeri Paula Risikko kuvaili Turun puukotuksen epäiltyä ulkomaalaisen näköiseksi henkilöksi. Tsemppiä sinne kaduille kaikille ulkomaalaisen näköisille henkilöille. Ministeri Petteri Orpo esi Jussi Halla-ahoa ja kysyi, kyse on siitä, hyväksyykö uusi persujen puheenjohtaja länsimaiset arvot. Hyvä ministeri Orpo, Halla-aho ja Suomen sisu ovat laatineet Suomen nykyisen maahanmuuttopolitiikan. Kaduilla partioivat Odinin soturit, itsenäisyyspäivänä Suomen vastarintaliike. Vastaanottokeskuksiin heitetään polttopulloja ja Risikon kuvaamia ulkomaalaisen näköisiä ihmisiä tuijotetaan, epäillään ja solvataan. Silti Suomessa on tapahtunut vain yksi terrori-isku. Tämä maailmanlaajuisen terroriverkoston suorittama isku on kylläkin paljastunut yksittäisen henkilön päähän pistoksi. Eilen suomalainen mies yritti puukottaa vastaanottokeskuksen asukkaita. Hänet haettiin teon jälkeen autolla, mutta tässähän ei ole kysymys terroriteosta. Tekijä oli suomalainen. Turun epäinhimilliset tapahtumat ovat johtamassa terroristien päämäärään. On itsestään selvää, että oikeistopopulistit ja keltainen lehdistö käyttävät Turun puukotuksia omien intressien ajamiseen. Se, että hallitus ajaa tapahtumien varjossa uusliberalistista talouspolitiikkaa ja tiedustelun lisäämistä on hävytöntä. Tsemppiä sinne kaikille turvapaikanhakijoille. Suomen asianajajaliitto uskoo, että turvapaikanhakijoita kohdellaan lain edessä epätasa-arvoisesti suhteessa kantaväestöön. Vastaan on tullut tapauksia, jossa turvapaikanhakija menee läpi koko oikeusturvajärjestelmän ja vasta YK:n kidutuksen vastainen toimikunta tunnistaa avuntarvitsijan hädän, koska Suomesta puuttuu asiantuntemusta ja ammattitaitoa tunnistaa kidutuksen ja ihmiskaupan uhrit. Ihmisiä lähetetään takaisin hengenvaarallisiin oloihin. Maahanmuuttajien auttaminen katsotaan viranomaistyön estämiseksi. Se halutaan kriminalisoida. Emmehän me voi koko maailmaa auttaa. Hyvät kuulijat, 100-vuotias Suomi pystyy parempaan.
Ei tälle dystopialle, ei faktojen jälkeiselle aikakaudelle, ei Sipilän hallitukselle. Kiitos.